Laita nyt tykkäys tälle videolle, jos olet vähintään kerran sun elämässäsi pelannut Minecraftin survival-pelimuotoa. Ja kommentoi tohon alas, että mikä on sun lempari asia Minecraftista tai survivalista ylipäätänsä. No niin, eli moro kaikille sökeä täällä ja tervetuloa pitkästä aikaa uuden Minecraft survival-jakson pariin. Ja mä en nyt tosiaan vähän aikaa tehty teille ollenkaan survival-jaksoja tai survivalia niinku ylipäätänsä. Ja syy sille, mikä teki mä nyt survival-videoit vähän aikaa on tosiaan se, että mä oon tehty teille kaikkia erilaisia muita videoita, kuten modivideoita, listavideoja ja semmosia, joten mä en niinku vaan jaksonut enkä myöskään ehtinyt pelaa survivalia, mutta nyt me ollaan taas vihdoinkin pitkästä aikaa survival-videon parissa. Ja mä tosiaan kävin tänään parturissa, joten jos mun tukka näyttää vähän oudolta, niin se johtuu siitä, mä kävin parturissa. Tää ei tosiaan ole ihan perushiustyyli mulla, vaan yleensä kun mä käyn suihkassa sillä, niin mä pikkasen niinku erilailla stylaa mun hiukset, mut kumminkin, antaa olla. Nopeetahan alkuun. Mä kuvasin teille tossa pari viikkoa sitten uuden videon, tai uuden survival-videon, mutta se mun video korruptoitu, eli koko se video on niinku tiedosto korruptoitu kokonaan, ja mua ärsytti sitä todella paljon. Se on myös yksi niistä isoimmista syistä, minkä takia mä en ole jaksanut pelaa survivalia ollenkaan. Se, että se melkein 2 tunnin jakso korruptoitu kokonaan, suutitti mua oikeasti todella paljon. Mua ärsytti niin paljon sen jälkeen, mä niinku vaan jaksanut pelaa survivalia, mutta siinä jaksossa, minkä mä kuvasin teille silloin, mikä korruptoitu, mä tein tosiaan tähän YouTuben logoon, tai YouTuben niinku tämmösen play-buttoniin, ja mä tosiaan tein myös teille tähän teidän yhden katsojan ehdottaman puutalon tai puumajan. Kattokaa tätä. Tässä lukee tosiaan nimikin. Elli Höylä, puumaja. Eli tosiaan Elli Höylä ehdotti mulle tämmöistä puumajaa, jonka mä tein teille. Ja mua harmittaa todella paljon se, että se video korruptoitu tai se tiedosto korruptoitu, koska mä tein tämän kaiken niinku ihan videossa livenä. Mut sit kun se video niinku korruptoitu, niin te voi nähdä sitä enää. Se vähän harmittaa mua. Niin kuin mä oon teille aikaisemminkin sanonut, niin tää survival-sarja perustuu teidän katsojen ehdottamiin juttuihin. Eli laittakaa tuonne kommentteihin teidän ehdotuksia, minkälaisia juttuja mun pitäisi rakentaa, mitä mun pitäisi tehdä ja niin edespäin. Kaikki teidän haasteet, kommentit ja kaikki muut mä tuun ottamaan huomioon. Eli mikä ikinä teillä on mielessä, niin laittakaa nyt kommentteihin sen, mutta ihan varmasti ottamaan sen huomioon ja yritän tehdä parhaani mukaan sen, tai yritän toteuttaa sen parhaani mukaan. Eli jos teillä on ehdotuksia vaikka erilaisia haasteita varten, taloja varten, rakennuksia varten, niin laittakaa kommentteja, koska mä tuun varmasti lukemaan tämän kommentin, uskokaa pois. Mä luen ihan jokaisen kommentin, joka sinne tulee. Mä totta kai en ehdi vastaamaan jokaiseen, niin kun se on ihan luonnollista, mutta mä tuun lukemaan ihan jokaisen kommentin. Mä voin luvata sen teille. Ja mä tosiaan kuvaan tätä videoa tiistai-iltana. Mä en tässä niin kuin viime yönä nukkunut ollenkaan, koska mä oon niin kuin tehnyt erilaisia videoeditointeja ja semmosia, ja tosiaan niin kuin nyt on mitä on, joten jos mä kuulostan vähän väsyneeltä tässä videossa tai niinku vähän energiseltä tai vähän niinku vähemmän energiseltä, niin se johtuu siitä, että mä en ole nukkunut niinku oikeasti ollenkaan tässä. Mut kun tää video tulee julki, niin mä varmaan nukkumaan sitä silloin. Jos teillä on ehdotuksia, miten mä pitäis rakentaa tähän hökelogon ja tää YouTube playbuttonin viereen, laittakaa kommenttia. Tohon mahtuu vielä paljon juttuja, mitä voisin tehdä, mutta mä en tiedä, mitä mun pitäisi tehdä. Laittakaa kommenttia. Okei, mut tosiaan. Voitaisiin alkaa tekemään tätä farmia pikkasen paremmaksi. Meillä on tosiaan tämmönen niinku ulkoinen farmi tässä. Voitaisiin tehdä tähän pikkuinen semmonen niinku ehkä niinku kumminkaan sisäfarmiin, mutta niinku semmonen, että aidotetaan tuota vähän se, niinku tehdään semmonen pikkuinen aita tohon, ettei kumminkaan mitään creepereitä, monstereita tai semmosia tuu niinku pilaamaan meidän farmiin, koska se ei ole mikään hirveän kiva juttu. Todella moni teistä sanoo, että mä puhun todella nopeasti. Se syy sille, mikä takia mä puhun nopeasti, on vaan se, että mä oon tottunut puhumaan nopeasti niin kuin kamera edessä ja silleen. Mä en tosiaan puhu niin kuin tahalteen nopeasti, mä vaan niin kuin tottunut siihen, mutta mä yritän puhua niin kuin hitaammin ja silleen. Et se on aika vaikeaa tietysti, kun on tottunut puhua nopeasti, niin jos yrittää puhua hitaasti, niin se kuulostaa niin kuin epäluonnolliselta omaan kuuloon, tai mitä se nyt sanotaankaan, mutta kumminkin. Siinä on niinku Högelle uusi haaste. Högen isoin haaste on puhua hitaasti. Mut joo, tosiaan. Voitaisiin tehdä tähän tämmönen pikkunen meidän nää stone brickit tai nää kivitilät nyt ei kumminkaan riitä tähän, mutta ei anneta sen häiritä. Mä voisin laajentaa vähän farmiin niinku tähän aitojen niinku tähän, ja sit mä voisin me voitaisiin ehkä tehdä tähän jopa toinen kerros tai niinku alempi kerros tähän farmiin, missä voisi olla vaikka jotain, olisiko vaikka nether farmi tai nether vartti farmi ja semmoista. Otetaan vaikka tähän tällainen aita, mutta niinku aita ovi tai mikä fence gate. Mulla on tää peli tosiaan englanniksi taisi jostain syystä menny. Mä en tiedä minkä takia, mutta voi laittaa ton suomeksi ensi videon varten vaikka. Pidetään englanniksi, kun tää on englanniksi. Mä en tiedä mitä mä oon tähän tekemässä, jotain niinku tämmöstä pientä. Joo, hei. Mä oon kattonut todella monen erilaisen suomalaisen tubettajan noita survival-videoita ja todella moni niinku Lakko, Jyksedi, Pakpa, kaikki suomalaiset tubettajat, jotka pelaa survivalia, on edistynyt oikeasti aivan tajuttoman nopeasti. Ja mä niinku oon täältä vieläkin tekemässä beissejä tälleen. Mut hei, hyvä, että niinku on yksi tubettaja Suomessa, joka niinku edistyy vähän hitaammin. Kun muut tubettajat niinku Tuho ja Enderdragonin ja Viterin ja niinku pelaa jo hardcore survivalia ja semmoista, niin mä oon vielä tekemässä beissejä täällä. Et niinku kumminkin, ei se ole mikään paha asia. Et niinku välillä voi ottaa ihan easysti ja niinku vaan, ei kaikkea tarvi hosua niinku silleen. Et jos ei kiinnosta katsoa tän tyyppiä, joka on edennyt tosi pitkälle tässä survivalissa, niin kattokaa vaikka Lakkoa tai Pakpaa tai Jyksediä. Ja jos haluatte katsoa mua, niin kattokaa mua. Mutta tosiaan, me voitais itse asiassa alkaa pikkasen tekemään lisää työkaluja kanssa. Voitais käydä tuon Netherissä pikkasen tsekkailmassa, että mikä tilanne siellä on. Mä tosiaan tuossa yhdessä jaksossa kävin tuon Netherissä pikaisesti, mutta mä en oo siellä hirveästi sen jälkeen käynyt. Siellä saattaa olla jotain
jotain ylläreitä vielä tiedossa. Ja hei, tosiaan, mulla ei tän survivalinkaan, tai itse asiassa mun kanavankaan, niinku muutenkaan on mitään niinku semmoista aikataulua. Eli jos te haluaisitte nähdä jonkinlaisen aikataulun mun kanavalla, että niinku mä uppaan vaikka maanantaisin survivalia, tiistaisin modivideoita, keskiviikkoisin vaikka listavideoita, niin ottakaa kommenttia. Ottakaa viimeistään nyt tykkäys tälle videolle, koska jokainen tykkäys tähän videoon on 0,1% mahdollisuutta siihen, että mä tuun löytämään tässä videossa sen Netherfortressin, koska mä tarvitsen teidän apua siinä. Mä en muuten voi löytää sitä mitenkään. Mulla on niin huono tuuri normaalisti. Eli laittakaa ihmeessä tykkäys tähän videoon ja auttakaa mua etsiä se. Mä toivon, että se Fortress löytyy jostain tätä läheltä, koska mä en oikeasti viitsiä lähteä hirveän kauas. 33 leveliä. Jos mä voitais kohta tehdä se Oh my god. Tuolla on meidän portaali. Tässä on Nether Fortressi. Ja hei kaikille teille, jotka laittoi tykkäyksiä tähän videoon, kun mä sitä pyysin, niin kiitos teille, koska te olette oikeasti kaikki aivan mahtavia. Tää on teidän ansiota. Kaikki, jotka laittoi tykkäyksiä tähän videoon, auttoi mua löytämään tän. Eli todella iso kiitos kaikille teille, jotka laittoi tykkäyksiä tähän videoon, koska teidän tykkäyksiä avulla me onnistuttiin löytää tää Nether Fortress tämän melkein portaalin vierestä, joka on todella mahtavaa. Eli kiitos teille kaikille, te olette oikeasti kaikki aivan mahtavia. Ja hei, pikkuinen kysymys kaikille teille tähän väliin. Kuinka läheltä te olette onnistuneet löytää tämmöisen Nether Fortressin teidän portaalia? Onko teillä ollut niin hyvä tuuri, että teidän portaalin vierä on spännynyt tämmöinen Fortressi? Tai onko teidän portaali jopa spännynyt tämmöisen Fortressin päälle? Laittakaa kommentteihin, mikä on teidän onnekkaan Nether Fortress löytö. Ja älkää huijatko. Hyke place has made the advancement, a terrible fortress. Oh my god, timanttia, mitä ihmettä. Ikasta chestistä timanttia. Mä tiedän, se ei mikään hirveä iso juttu, että niinku 3 timanttia, mutta kumminkin. Ikasta Nether Fortress chestistä 3 timanttia. Tää lupaa hyvää. Tää lupaa oikeesti pelkkää hyvää meille. No, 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 no. No. Get away from me. Stupido. Bye bye. Me tarvitaan kyllä parempaa armoria nopeasti, jos me aletaan pärjää noita tyhmiä viterskeletoneita näivettää luurankoja vastaan. Okei, okay, missä teit? Oh oh, no no no. Get away from me. Get away from me. Yeah. Sinne meni. On kyllä hieno näköala täällä. Oh oh. Oh no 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 no. Sorry guys, ei mun ei ollut tarkoitus suututtaa sua. Sorry sorry sorry. Mä lähden ihan toiseen suuntaan. Me ollaan ihan rauhassa, okei? Okay. Ei mitään hätää. Oh oh. Oh oh. Tää kuuluu liikaa ääni. Oh. Oh no. Oh no. Se osui mun todella monta kertaa. Olisiko täällä jossain lisää chestejä? Mä oon aina ihmetellyt, mitä nää tässä keskellä näitä fortresseja on. Mitä nää laavaympyrät on? Laitakaa kommentteihin. Tiedättekö te, mitä nää laavaympyrät tai nää laavaneliöt on? Onko nää joku käyttötarkoitus vai onko nää niinku vain koristeita? Laitakaa kommentteja, jos tiedätte, koska mä en tiedä. Mä oon aivan varma siitä, että siellä kommentissa on joku, joka tietää paremmin, mikä toi niinku on. Onko toi vain koriste vai onko toi joku oikeasti niinku mekanismi tässä paikassa? Mä en tiedä. Tota kaikki tää talteen, voidaan tehdä Nether-farmi. No, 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 no. No, no, no! No! Oh my god. Miksi teet spämnää tänne? Voitteko spämnää jotenkin muualle? Yes, se meni sinne! Sinä myös, sinä myös! Pois, pois! Yes, sinne meni! Ja mitäs täältä löytyy? Timanttien hevosarmorit, netervarttia, kultahevosarmorit ja rautahevosarmorit. Siinä on kyllä varaa mistä valita. Rautaa, kultaa ja timanttia ja toinen kulta vielä siihen perään. Very nice. Okei, täällä on pakko olla vielä jossain lisää chestejä. No ei voi olla ainoa chestejä, mitä täällä on. Vitsi, tää jatkuu pitkälle. Oh my god. Tää varo tota... Ai! Oh oh. Toi oli iso virhe multa. Mun on pakko olla varuillani niin täällä. Mä en voi tehdä tommosia virheitä koko ajan, koska muuten mä saatan kuolla aika nopeasti. Toivotaan nyt, ettei kumminkaan kuolla, koska se ei olisi mikään kiva juttu. Menis kaikki meidän XP ja kaikki hukkaan. Toivotaan, että tuolla skeletonilla tai luurangolla ei oo aimbotteja, se näkee meidät tänne asti, koska se ei olisi kiva. Hei, toi skeletoni on aika tyhmä. Kattokaa sitä, mä oon ihan sen lähellä, se ei edes nähä mua. Aika sokee. Mainitaan vähän lisää tätä Nether kvartsia täältä. Kumminkin XP:tä saadaan kvartsia, niinku mistä voi tehdä kvartsikuutioita ja semmosia. Tää on kyllä hieno blokki tää kvartsi. Tässä voi tehdä erilaisia niinku hienoja rakennelmia, tätä voi käyttää niinku rakennelmia sisällä ja rakennelmia ulkopuolella ja silleen. Tää on niinku monipuolinen blokki. No niin, meillä alkaa olla aika paljon kvartsia jo, kohta 2 stackia. 35 leveliäkin jo. Wow, wow. Mä voisin nyt, kun mulla on nää timantit vihdoinkin käsissä, niin mä voisin nyt vihdoinkin tehdä sen enchantment tablein tonne johonkin alakertaan. Ja mä voitais enchanttaa tää meidän timanttipikki, joka meillä itseasiassa ei oo mukana, mut kumminkin. Te ette voi mitään mulle. Mä oon voimakkaampi kuin te. Mä oon voimakkaampi, paljon voimakkaampi. Okei, ei tullu viterskeletonin päätä kumminkaan tossa. Huono tuuri, huono tuuri. Oi oi oi.
Noin. Okei, siitä ei tullut myöskään vieläkään päätä. Kyllä me varmaan jossain vaiheessa tullaan saamaan niitä viteriskelutan päitäkin, että voitaks tehdä se viteri itsessään. Tiesittekö te muuta sitä, että noin Gustien äänet on itse asiassa tämän pelin musiikin, eli C418 tyypin, sen kissan tekemiä ääniä. Mind blown, kun mä sain tietää siitä, niinku noin kissan ääniä, mitkä on vaan eritoitu erilaiseksi. Ja ei minkä tahansa kissa, vaan tämän pelin musiikin tekijän kissan ääniä. Et niinku ihmeellistä, kuinka kriipyks saa niinku kuulostamaan kissan ääni, niinku kissan maukumisen ja semmosen, kun niitä vähän irritoi niitä ääniä. Tehdään vaikka tähän tämmönen pikkunen dirtestä vaikka tämmönen blokki. Tietää, missä päin me vähän niinku ollaan. Se on ihan hyvä siinä. Nyt kun me tullaan tänne päin, niin voidaan niinku tietää, että okei, tuolla on se fortressi. Ja mä tuun ensi jaksossa parantaa tätä meidän sisäänkäyntiä tai niinku reittiä tänne fortressille päin. Tää on nyt tämmönen niinku aika makeshift, niinku aika vaarallinen ja tämmönen, mutta ensi jaksossa me voidaan tehdä tästä silta suoraan tosta tonne. Kuulostaa aika buenolta ainakin mun mielestä. Mutta joo, tosiaan, tää video alkaa nyt olemaan tässä. Kiitos todella paljon kaikille teille, jotka jaksoitte katsoa videon tänne loppuun asti, koska totta kaikki aivan mahtavia. Muistakaa myös tilata mun kanavan ilmoitusten kerran, jos ette vielä jostain syystä olisi sitä tehnyt koskaan, mutta joka päivä vähintään yhden videon teille. Ja muistakaa myös, että tykkäys tälle videolle. Mut seuraava video, jos on sekä puolesta, morjes!